Katso tämä video, jos haluat herkullista ruokaa edullisesti. Oletko kokeillut Hupsburgerin makkaraa ja nakkeja vain 1,50 €? Hupsburger tarjoaa lyömättömän diilin. Makkaraa ja nakkeja vain 1,50 €. Kuvittele, että upotat hampaasi mehevään makkaraan tai maukkaaseen nakkiin. Täydellinen opiskelijoille, lapsiperheille ja kaikille kiireisille. Miksi maksaa enemmän, kun voit nauttia suomalaisista herkuista murto-osalla hinnasta? Kyse ei ole vain säästöistä, vaan myös elämyksestä. Hupsburgerin rento meininki ja herkulliset antimet saavat sinut palaamaan aina uudestaan. Mutta tiesitkö, että Hupsburgerilla on synkkä salaisuus? Joten kun seuraavan kerran olet nälkäinen ja haluat jotain nopeaa, herkullista ja edullista, muista Hupsburger. Mutta varo, sillä heidän salaisuutensa saattaa yllättää sinut. Älä missaa tätä herkullista tarjousta. Hupsburger. Herkullista ja edullista. Hae omat makkarasi ja nakkisi jo tänään vain 1,50 €. Nähdään Hupsburgerissa.